Hyvää päivää Suomen kansa, tervetuloa kanavalle. Tässä Karvakasa, kaikkien koirakaveri. Mun edellisellä videolla mä mainitsin, että mun mielestä transaktivistit on maailman syöpä tällä hetkellä. Joten mä nyt vähän selitän, että minkä takia mä oon tätä mieltä. Eli ensimmäinen syy on se, että transaktivistien mielestä biologiaa ei ole olemassa. Aika yleisesti näkee transaktivistien sanovan, että mitään mieheyttä tai mitään naiseutta ei ole oikeasti olemassa, vaan on ainoastaan ihmisiä. Ja he ei tykkää sukupuolirooleista, eikä he tykkää siitä, että tiettyjä asioita sanotaan miesten asioiksi tai naisten asioiksi tai tyttöjen asioiksi tai poikien asioiksi. Eli he ei tykkää siitä, että esimerkiksi lasten leluja jaotellaan sen mukaan, että onko ne tytöille vai pojille. Mutta kaikista pahimmillaan heidän näkee sanovan, että millään sukupuolten fyysisillä ominaisuuksilla ei ole mitään tekemistä minkään kanssa. Esimerkiksi kyrvät ei liity mieheyteen tai pillut ei liity naiseuteen. Tai että jos sulla on kuukautiset, niin se ei tarkoita sitä, että saisit nainen. Ja kromosomit ei tarkoita yhtään mitään ja hormonit ei tarkoita yhtään mitään ja sukuelimet ei tarkoita yhtään mitään. Eli oli sulla minkälaisia fyysisiä sukupuoliominaisuuksia tahansa, niin ne ei näiden ihmisten mielestä liity yhtään mitenkään mihinkään. Ja jos sä oot tästä asiasta eri mieltä, niin he ei tykkää siitä yhtään. Mä oon mun blogissa parin kertaan käsitellyt tätä asiaa ja mun blogissa on screencappeja transaktivistien ja feministien omista kirjoituksista, missä he sanoo kaikki ihan käsittämätöntä shittiä, mutta mä nyt tässä lyhyesti vähän referoin, että minkälaisia asioita he on esimerkiksi sanonut. Näillä on esimerkiksi sellaisia termejä kuin cisseksismi, joka tarkoittaa sitä, että sä oletat jonkun ihmisen sukupuolen hänen fyysisten sukupuoliominaisuuksien perusteella. Sitten on transfobia, eli transsukupuolisiin kohdistuvaa vihaa, ja transmisogynia, mikä on taas transnaisiin, eli biologisiin miehiin, jotka kokee olevansa naisia, niin näihin kohdistuvaa inhoa tai vihaa tai mitä tahansa. Nämä transaktivistit on sanonut, että kaikki sellaiset lääketieteelliset asiat tai lääketieteelliset toimenpiteet, jotka liittyy vain jompaan kumpaan sukupuoleen, niin on transfobiaa ja cisseksismiä. Että jos sä esimerkiksi sanot, että vain naiset voi synnyttää, niin se on transfobiaa ja cisseksismiä. Tai jos sä puhut miesten ympärileikkauksesta, niin sekin on cisseksismiä ja transfobiaa. Tai jos sä sanot, että abortti on naisten asia, niin sekin on transfobiaa. Ja nyt kaikkein hulluimmillaan tää on mennyt siihen, että nämä transaktivistit on alkanut kieltämään joitakin naisten tasa-arvoon ja turvallisuuteen liittyviä asioita, joista esimerkkinä raiskaukseen ja naisten ympärileikkaamiseen liittyvät asiat. Mä oon esimerkiksi nähnyt, kun henkilö on sanonut, että raiskausta ei voida määritellä penetraation kautta, koska kaikilla naisilla ei ole vaginaa. Tai että on naurettavaa cisseksismiä sanoa, että nainen on helpompi raiskata hänen fyysisten ulottuvuuksien vuoksi. Ja tässähän nyt vedetään alkuperäinen feminismi, eli naisasialiike ihan vessasta alas. Ja nyt tässä kohtaa varmaan kaikille alkaa olla tuttuja nämä vessakeskustelut ja pukuhuonekeskustelut. Eli on jotenkin hirveätä kauheata, että me jaotellaan vessat ja pukuhuoneet siten, että niissä käy vain jompaa kumpaa sukupuolta. Näille on ihan turhaa yrittää selittää, että minkä takia pitää olla erikseen miehille ja naisille pukuhuoneet. Mutta ei tietenkään tässä vielä kaikki, vaan totta kai myös seksuaalinen suuntautuminen on transfobiaa ja siis seksismiä. Jos sä oot vaikka heteromies ja sä tykkäät siis naisista, mutta sä et halua transnaista, eli biologista miestä sun kumppaniksi, niin silloin sä oot transfobikko. Tai jos sä oot lesbo, eli sä tykkäät naisista, sä tykkäät pilluista, niin jos et sä halua transnaista, eli miestä, sun kumppaniksi, niin silloin sä oot hirveä paha transmisogyynikko. Mun seuraava ongelma transaktivistien kanssa on se, että he on kaikki neljännen aallon intersektionaalisia feministejä, eli he allekirjoittaa neljännen aallon intersektionaalisen feminismin maailmankuvan, johon muun muassa liittyy sortorakenneajattelu. Eli ne uskoo siihen, että maailma ja yhteiskunta on rakentunut siten, että tietyt väestöryhmät on aina sortajia ja tietyt väestöryhmät on aina uhreja. Ja heidän ajattelussa ihminen saa pisteitä sen perusteella, että kuinka moneen uhriryhmään hän kuuluu ja hän menettää pisteitä sen mukaan, että kuinka moneen sortajaryhmään hän kuuluu. Ja nyt tämä ilmenee käytännössä siten, että näiden ihmisten silmissä ihmiset ei ole tasa-arvoisia, vaan erittäin eriarvoisia. Ja se näkyy muun muassa siinä, että kuka saa arvostella ketäkin ja kuka saa sanoa mitäkin kenellekin.
Esimerkiksi mustaihosuudesta saa uhripisteen, mutta valkoihosuudesta menettää uhripisteen. Ja jos sä oot mustaihonen, niin sä saat haukkua kaikki valkoihoset maailman rakoon ja haukkua ne spermanaamoiksi, ties miksikä. Mutta jos sä oot valkoihonen, niin auta armias, jos sanot mustaihosta neekeriksi. Tai uskallat mistä tahansa aiheesta kritisoida jotakin, joka on mustaihonen. Mä en tykkää tästä sortorakenneajattelusta yhtään, en yhtään. Paitsi että se on tosi keinotekosta, niin se on ihan käsittämätöntä bullshittia. Tähän sortorakenneajatteluun liittyy myös yksi toinen asia, jota mä en hyväksy ollenkaan, eli triggeröityminen. Triggeröityminen tarkoittaa sitä, että jokin asia aiheuttaa sussa erittäin voimakkaan tunnereaktion, joka on hallitsematon. Ja nyt feministeille tämä triggeröityminen on jollakin tasolla pyhä asia, eli sä et missään tapauksessa saisi aiheuttaa triggeröitymistä kenellekään. Ja jos joku triggeröityy jostakin, mitä sä oot sanonut tai tehnyt, niin sä et missään tapauksessa saa arvostella sitä triggeröitymistä. Ja asiaa pahentaa se, että nää voi triggeröityä todella pienistä asioista. Esimerkiksi on muutamia sellaisia sanoja, joita sanotaan slurreiksi ja jotka on ehdottomasti kiellettyjä. Esimerkiksi neekeri on slurri ja transu on slurri. Ja joku feministi voi triggeröityä pelkästään siitä, että sä käytät sanaa transu. Tää koko triggeri-ajatusmaailma on, kun suoraan jostain lastentarhan hiekkalaatikkoleikkien sosiaalisesta dynamiikasta. Oikeasti aikuinen ihminen ei käyttäydy näin. Aikuisen ihmisen pitää osata hillitä itsensä ja asennoitua asioihin järkevästi. Tämän triggeri-ajattelun mukaan semmonen, että joku aikuinen ihminen vetää ihan jäätävät pimppiraket jostakin ihan vähäpätöisestä asiasta, niin olisi mukamas hyväksyttävää. Se ei ole hyväksyttävää, se ei ole aikuisten ihmisten käytöstä, eikä se ole sivistynyttä käytöstä. Ja nyt tästä päästään mun kolmanteen ongelmaan transaktivistien kanssa, mikä on se, että ne on yliherkkiä kuin lellityt pikkukakarat. Näillä on todella suuret puheet siitä, että transsukupuolisia syrjitään yhteiskunnassa ja että transfobia on todella iso ongelma yhteiskunnassa, mutta sitten kun sä vähän lähdet seuraamaan, että mitä nämä oikeasti kirjoittelee ja minkälaisiin asioihin nämä reagoi ja millä tavalla, niin herää kysymys, että onkohan nyt kaikki muumit laaksossa. Erittäin yleisesti näkee, että joku transaktivisti alkaa syyttää ihmisiä syrjimisestä tai transfobiasta ainoastaan kielellisillä perusteilla. Eli pelkät sanat, sanamuodot tai terminologia voi olla transfobiaa tai jopa väkivaltaa. Ja nyt tähän riittää pelkästään se, että sä tapaat vaikka ensimmäisen kerran sellaisen ihmisen, joka on sun mielestä ihan miehen näköinen. Hän näyttää mieheltä, kuulostaa mieheltä, käyttäytyy niin kuin mies ja sä sanot häntä mieheksi tai oletat hänen olevan mies. Ja hän vetää siitä hirveät herneet nenään ja toteaa, että eikö mä olen transnainen. Ja hän alkaa syyttää sua väkivallasta ja transfobiasta. Ja tämähän on ihan älytöntä, et sä voi mitenkään olettaa, että ihmiset osaa lukea sun ajatuksia. Ja eihän se nyt Herran Jumala ole mitään väkivaltaa, jos sä näytät mieheltä ja ihmiset tekee sen olettamuksen, että sä oot mies. Näiltä myös puuttuu yhteiskunnallinen perspektiivi ihan kokonaan. Mun mielestä on aika ilmiselvää, että tämän päivän Euroopassa ja Amerikassa transsukupuolisten asema on niin hyvä kuin se voi ikinä olla. Sitä ei tästä voida enää parantaa ilman, että me huononnetaan muiden väestöryhmien asemaa. Me ei voida enää parantaa transsukupuolisten asemaa antamatta heille joitakin eri oikeuksia muiden väestöryhmien kustannuksella. Ja se semmonen ei ole tasa-arvoa, vaan se on ylivaltaa. Tämän hetken yhteiskunnallinen ilmapiiri Suomessa ja Euroopassa on erittäin transmyönteinen. Transsukupuolisuus on todella outo ja todella harvinainen ilmiö, mutta siitä huolimatta ihmiset suhtautuu siihen pääasiallisesti positiivisesti. Ja sä voit neuvotella itsellesi kaikenlaisia erityisjärjestelyjä koulussa tai työpaikalla, vaikka sä et olisi edes aloittanut koko sukupuolenvaihdosprosessia vielä. Ja transsukupuolisuuteen on olemassa hoitoa, ja ne hoidot on laillisia, ja ne on hyvin järjestetty. Ja transsukupuolisten syrjintä on laissa kielletty. Mun neljäs ongelma transaktivistien kanssa on se, että he ei tunnu osaavan yhtään ajatella itse, vaan kaikki heidän mielipiteet on kopioitu jostakin muualta. Kun kattelee näiden transaktivistien juttuja, tai kun kuuntelee heidän juttuja, lukee heidän juttuja,
niin he kaikki toistelee aivan samoja asioita sanasta sanaan papukaijan lailla. Ihan kun he olis kaikki nielassu jonkun intersektionaalinen Feminismi for Dummies oppikirjan ja sitten vaan toistelee lauseita tästä kirjasta kuin joku kone. Heillä on ihan uskomattoman mustavalkoinen maailmankuva. Ja jos tänä maailman aikana on olemassa joku ihmisryhmä, joka on fundamentalistisia, uskovaisia, niin ne on intersektionaaliset feministit. Tää alkaa saamaan tää koko homma ihan uskonnollisia piirteitä. Okei, eli mä oon tässä videossa käynyt läpi 4 syytä, että minkä takia transaktivistit on syöpää. Ja nämä asiat on semmosia, mikä tekee heistä ihan helvetin ärsyttäviä ihmisiä, mutta mulla on vielä 5. syy, joka on se varsinainen ja kaikista painavin syy, että minkä takia transaktivismi on syöpää. Mutta tästä nyt tuli niin älyttömän pitkä tästä koko videosta, niin mä nyt pätkäsen sen 2, joten mä selitän tämän viimeisen asian seuraavassa videossa. Nähdään siellä!